haku, eli on eli 2 pintaa sitten. Ja koululta, eiks niin ollut? Joo. Joo. Miten Saralla on hiihtolomalla? Onko sillä ihan normaalisti? Okei. Joo. Niin joo, siinä tulee joo. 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 Okei. No se on kyllä se Sara sitten menee ihan ok. Se vaan, mä en tiedä kumpi sit hakee, mutta jompikumpi tulee hakee sen, koska toinen ottaa sit Sallan. Mutta kyllä se onnistuu ihan. Niin. Joo. Onks joo, se onnistuu. Miten sitten äsken oli sit Sallasta kanssa, onko se pitkällä, se vai tiedätkö siitä?